Palaa muualta käy. Purkin perse ja 1,5 litraa on mennyt. Mitäs meidän tikku sanoo? Minimissä. Oliko se vähän vähänä se öljy? Se oli vähän. Ja sä sanoit, että tikun nokka kastuu. Kato mitä tuolla. Mitä Oi. Korjaus. Kato, kun rupes auto liikkuu. Hyvää ja kaunista huomenta. Sehän on autonpesupäivä. Kivan näköinen. Laittaa vähän rauonpesuainetta, niin rupeaa rauta irtoaa vanteista. Ja sitten toinen, mitä on käyttänyt. Kato, millä saa hyvin pois ötököt. Niin rupeaa irtoaa. Ja sitten mulla on vielä laite erikseen kylmärasvapoistoainetta, niin näkee niin. Ihan vaikka kyseessä on vaan siis niinkö esipesu, niin hyvin näyttää irtoavaa. Siis kun auto kotoa niin pestään, niin ensin laitetaan tommoset pienpoistoja, sitten nuo ötökän poistoja, esipesuaine ja sitten se huuhellaan ja sen jälkeen vasta laitetaan pesuaine ja hinkata, ettei tuu narmuja. Ja nyt jos joku muu tarvitsee muuten pesuaineita, niin muistakaa meidän alennus Autotuteille KKM. Koodilla 10 pinnaa alennusta. Ei ole erikoinen aine kyseessä, mutta on makian näköinenkö. Tätä ei ole vahattu sen kummemmin, niin ihan vaan niin laittaa tuon pesun jälkeisen niin märkä tuommoiseen. No joo, se on vähän niin kuin vahaa, mutta siis joo, mikä ruiskutetaan tuohon pintaan, niin tulee todella hyvää, tulee kiiltote. Kato, kun se näyttää hyvältä. Justiin mennessä tää näillä polttoaineen hinnalla ei tuukka niin tuttuja vastaan, mutta sulla onkin tuollainen sähköauto. Piti lähteä käymään shoppailemaan ja Teijo sattui pihalla. Totta kai sä oot nyt niinku oikean kaverin kanssa liikenteessä, kun tarjoushaukka löysi. Mä oon säästänyt jo useamman eron tällä reissulla. Miten ensin pyyhkiä sulat? Pyyhkiä sulat, hyvää hintaa ja nyt sortsit. Käveli ohi tuosta noin, niin kympillä oli sortsit, niin meillä oli pakko tarttua. Ei, se miksi mä tulin hakemaan, niin ilmapatja, koska meillähän on täällä Suomi-kalustossa, niin on vähän heikot noit niin meidän niinkö nukkumispaikat, kun ei oo semmoista puolikasta, niin piti ostaa tuommoinen, niin Juho pääsee nukkuu siellä. Täällä on lähtö on lähellä. Lähtö on lähellä. Niin, me käytiin Tepin kanssa ostoksilla. Shoppailureissu tehty. Ja sä otit sulat. Ja tämä otti vanahat. Mä katsoin roskiin laittamassa hyviä sulukia, niin mä ajattelin, kyllä ne menee vielä käyttöön. Miksi sä Tepi vaihoit? Ne jätti vähän rantua niin. Mä ymmärrän. Mäkin vaihoin tänään vitohosulat. No niin. Tuli hyvä. Kyllä. Täällä on kato sitten niin. Mä kerron semmosen tarinaa, otapa tuo. Tämä on muuten semmonen kassi, että jos oot ollut 100 vuotta sitten GT-makaisinen tilaaja, niin on saanut tuommoisen, mutta tämmönen on täällä. Tulee joku semmonen, kun ne soitti sulle, että ostatko GTille, hei nyt onneksi kukukuoksin sait ton kassin. Todennäköisesti joku semmonen. Semmonen se on, minäkin ehkä. Mutta mitä siellä Ootko säkin mennyt siihen lankaan? Mitä siellä oli siellä kassissa? Ei mitään, se oli vaan kassi. Pelkkä pussi. Joo. Katoppa. Häh? Se on rillien mersu, häh? Tää pitää sitten melkein vaihtaa, kun tulee tuo motorhoomi käymään Suomessa, niin vaihdetaan ehkä, että Suomi-auto, eikä Suomi kokoonpano se vanha. Elikkä, meillähän on ollut tämmönen rilli, niin 2017 vuonna ostettiin mun mielestä, ja Vaini on painanut sitten varmaan 2 000 makkaraa läpi, ja on laitettu vinksiä, on mennyt pihiviä, on mennyt kaikenlaista mä luulen sitten läpi, ja se on aina vaan toiminut. Vähän tuon tyyris, mutta mä laskin, että jos kerta laittaa noin hyvää ja kerralla ostaa, niin se sitten kaas menee pitkään, niin nyt ostin tämmösen. Olin kato sen verran viisasti, kun vein pahaveja, niin kuoreen tämän pahaveista jo valmiiksi. Mutta nyt on uusi rilli, kävin tosiaan Kärkkäiseltä hakemaan tämmösen. Pakataan se vielä kaas matkaan, niin Juha pääsee lähtee sitten kisapaikalle. Se menee aikaisemmin ja mä menen sitten myöhemmin perässä. Putki lähdössä liikenteeseen. On asiallisen näköinen nyt tuo kärrykö, siellä on katolla noin. Katoin, niin mulla oli tullut täältä tuo GTI-lehti, tuli tosta kassista mieleen, niin täällähän oli kuule. Saapa nähdä miten osuuko se tuo. Ei se näköjään osuttu. Vähän Juha käy laittaa lisää ilmaa renkaisiin. Yettekö ne taipuu? Oli vähän tyssyt nuo renkaat. Sinne menee. Nyt alkaa semmoset jutut,
Mitä sä Tepi kerkesit tehdä jo? Älä toi ihan kohkeen. Onko vaihe päällä? Palaa muualta käy. Siellä on vähän homeetta penkissä. On vähän. Nämä on viime talvena ei käyty kertaakaan jäärajalla. Toissa talvena käytiin kerran. Mutta nyt oli tarkoitus, että heitetään kesäpallot alle ja ehkä käytäisiin jossakin testaamassa. Vähän oli suunnitelmissa, että kävisikö Nivalassa niin testaa, että miten se tämmönen onnistuu riftata tämmöisellä pelillä. Mutta nyt otetaan se tuolta pois. Mä käyn hakemassa tuolla, mulla on semmoset kesäratsut siihen, niin vaihdetaan ne siihen alle. Eikä Juha Pellinen sun pyyhkiä. Justiin sanoin, että tähän olisi pitänyt laittaa. Kokkeilepa nyt liikahtaako se. Ja et sitten suttaa asfaltilla. Se on kato, tämähän on Mastersin auto. Ui. Ei ja siinä on edes mikään jumis. Mitä? Vähän tulee tossa jotakin savua. Ai. Piikkipyörillä asfaltilla. Nyt kun se on vielä lukko perään, niin sehän vähän reppii. On se hieno peli. Ei haittaa. Se vähän reppii tuo lukkoperä. Otetaan sisällä. Op, siinä hyvä. Oi. Ota eka vähän eteenpäin. Joo, niin se menee helposti ja sitten kato vähän vauhilla, kato taaksepäin. Jes, ja nyt pakita sitä vähän niin reilumasti yli. Hop. Nyt 10 senttiä eteenpäin. No voi kyllä lykätä itse asiassa. Hyvä. Se on siinä. Laitaanpa ratsu. Sä otit heti semmosen koneen, että hirtuu. Kuinka pehmeä tää on? Minä laitan oikein taskun alle. Eihän 3 tuloiset ruoasta. Joo, ei. Siinä on eteen tulee kontinentaali ja takaa meillä on Extreme renkaat. Nämä on itse asiassa aika hauskat. Nämä on X-mallin renkaat, joka tarkoittaa, että näissä on Tretvear 500. Niin nämä on tosi kovat nämä renkaat, niin näillä pystyy ajaa siis niinkö päivän sutata asfaltilla ja ne toimii. Niin nuot laitetaan ne alle taakse. Mitä Tepi veikkaat, niin pystyykö pyörittämään pakkarinkia pihalle? Ei tee mitään tiukkaa. Onko tässä öljyä tai nestettä? Pitäisikö oikein tehdä sellainen pikku huoltotarkistus? Pikku check. Se voisi olla ihan hyvä, että sen käy läpi. M50 kultakin kalliimpi. Niin joo, tämä on 28. Tämähän on raha-arvoinen peli. Täällä on vähän siinä ystävämme Markku on sen taustalla, niin siihen on tullut tuommoinen jälkeen. Tämähän oli ennen ihan minttikuntoinen. Siihen aikaan, kun tämmönen auto maksoi 1000 euroa, niin tää on ostettu, eli 10-11 vuotta sitten. Aika kauan se on ollut. On sähköpelit. Harman Kardonin hifit. Mankkaa ei oo. Oho, hups. Siellä on vähän homeita. Ei paha. Mikä oli? Konepelin kaasupumppu vähän huono. Ei oo tarvinnut aukua. Mä luulen, että se saattaa olla, että se uupuu ihan kokonaan. Se on toisella puolella näköjään. Mikä viritysboksi tämä? Se on Xenoni. Xenoni, saakeli. Niitä ei nuoret tiedä, mutta ennen aina ostettiin näitä jälkimuunnospaskuja. Ja tämän kun löi päälle, niin radio ei toiminut sitten ei vähänkään. Ei, ja semmoista surinaa pitää olla. No niin, mitä tällä pitää tarkastaa? Kato öljyt nyt aina. Hoppa! Hyvin on märkäkin. No ei kyllä kastunutkaan. Eikö se ole pää on märkä? Onhan. No kyllä tämä on kuiva tämä tikku. No, eikä kuiva kyllä on. Mitenkö meillä on tuolla, mehän laitetaan vaan laatuöljyä eli rymaksia, niin eikö se ole sama tähän laittaa sitä? Totta kai. Ai sitä vielä? Ei me nyt sitä ruveta kuitenkaan laittaa. Menee liian kalliiksi.
Mikä seuraavana? Nesteet. Mitä veikkaat? Onko tää vähän unohtanutkin joskus? Älä sitä. Rase enkinen pitää joskus vähän päästää öljyä. Tämäkin on. Tännekin saisi vähän lisää. Ei tuo huonolta näytä. Siellä kuitenkin jotakin. Ei sinne saa laittaa. Se on oikein hyvä. Ottaa vähän paperia, niin katsotaan, että paljonko sinne pitää tätä öljyä oikeasti laittaa. Ja siitä tuoretta rimaaksia. Purkin perse ja 1,5 litraa on mennyt. Mitäs meidän tikku sanoo? Minimissä. Oliko se vähän vähänä se öljy? Se oli vähän vähänä. Ja sä sanoit, että tikun nokka kastuu. Ehkä vähän kahtoin väärin se vähän peinasta. Ei mennyt enempää laiteta. Eikö? No kokeilepa nyt, kun se on vähän laskeutunut taas. Rupesitko se nyt nuukailemaan siinä? No, jos siellä on noin vähän ollut, kun sillä on viimeksi ajettu, niin On se jo, kato melkein normaali. melkein puoliväli. Joo. No kaetaan vähän sen vielä. Onko servise tehty? Käykö tehostaja litää? Ei se pitää äänen, jos on vähän. No niin, ei kato. Se oli se myöhäistä. Myöhäistä toki sitten. Ei. Otappa se iskari pois sieltä, kun se on vähän jäykällä näppi. Tako pelti kiinni. Ai että, kato, meinaa vähän se röstiä ruveta nousee siihen. No nyt tämä ikäisessä autossa. Joo. Joskus vaihetta tämä tullut. Joo, ja se on ite maalattu. Joku nostaa jo vähän aikaa sitä apua. Sillä oli vähän asiaa. Lasketaan alas ja otetaan pedot. Teitä ei varmasti jännitä yhtä paljon kuin mua, että mitä täällä on. Mutta mä oon tilannut taas osia ja se, miksi mä kerron tämän teille, on se, että teillä on taas mahdollisuus saada 5 pinnaa alennusta, lisäalennusta. Siellä on aina hirveitä alennuksia Autodocilla, niin lisäalennusta meidän koodilla Motorsportti. Ja nyt mä oon tilannut tavaraa. Ja mitä mulla täällä on, niin mäpä näytän mitä mulla täällä on. Vitosa haisee märkä rätti, niin mä tilasin uuden raitisilmasuojattimen. Sehän on hyvä, että kun tilaa näitä, niin vaikka nyt tulee vääriä, niin nehän pystyy kuitenkin helposti palauttaa. Sen minkä kokeilin, niin mulla on kato tähän asti, mä oon käyttänyt Pemarin alkuperäisiä suodattimia. Eli mulla on ollut niin tähän asti niin S58 niin alkuperäis M-suodatin. Siinä on aika iso hintaero versus, kato tässähän on tämmönen hieno BMW M-logo. Niin. Tilasin kokeille, että onkohan saman näköinen tämä Hengstin suodatin, koska täällähän kun kahtoo tarkasti, niin täällä näkyy Hengstin merkki. Niin tää on Hengst valmistama, mutta siinä on nuo Pemarin logot, niin halusin kokeilla, että onko täysin saman näköinen suodatin, kun tilaa sen vaan tuolta. Katoppa, se on täysin sama suodatin, minkä tilasin tuolta. Sama merkki, ainut mikä tästä uupuu, lukeeko vielä tuossakin tuo? Ei, siinä on vähän eroa tuossa, mutta täysin just niin kuin samanlainen suodatin, mutta ilman tätä Pemarin merkkiä ja mä säästää siinä yli 10 euroa rahaa. Niin tulevaisuudessa tulen kyllä tilaamaan siis niin tätä tarvikesuodatinta, tai eihän se tarvikesuodatin, niin se on sama valmistaja. Mutta joo, tosiaan niin Autodocilta on helppo ostaa ja meidän alennuksella saa sen Motorsport-koodilla 5 pinnaa alennusta, tai sitten painaa meidän videon lisätöissä olevaa linkkiä, niin se aktivoitte myös sen käyttöön. Appia kun käyttää, niin sieltä pystyy helposti sitten se lahko pistää vaan omat auton tiedot. Samalla mä pistin M3 siihen ja löysin tää suodattimenkin. Niin on yksinkertaisesti ja helppoa. Oli kyllä puhetta, että onko sillä öljyä tuolla tehostajassa. Mikä tässä on? Tää ei nyt... No niin, otetaanpa vielä, että mä kuvaan niin. Eikö, mutta kun tää ohjausteosti ei toimi. Oothan nyt tottunut ajamaan huonoa tehostajassa sillä autolla ennenkin. Kierretään takapihaan ensin. No niin. Täällä on lämpö huutaa täysin. Ei, tämä nypy. Täällä on joku muu vika. Häh? Mikä nypyttää? Tämä on ohjaus. Pakko tässä joku muukin vika olla. Eikä oo. On. Tää on niinkö jumii. Joo, ei. Tämähän menee läpi. Eikö sillä varmaan, tiedätkö, mulle niin joku iskari yläpää, tiedätkö, jumii. Sehän Niin joo, voisi olla sekin totta. Eikö elokuvaa renkä? Kyllä meidän on pakko käydä nyt tekemässä pieni huoltotoimenpide. Ja ajattelin vielä niinkö B-huolto, tuo äsken oli A-huolto. Nyt tehdään B-huolto, koska tää ohjaus on semmonen, että
Käy pian niinkö jollakin kävi tuossa Ylämäessä niin talvella. No. Tähän voi laittaa sen klipin. Ei voi laittaa. Älä sammuta Ei oo todellista. Miten tämä, mikä tämä tilanne oli? Ei oo todellista. Siis Maurikin nauraa sulle tuolla. Eikä naura. Nauraa. Ei se haukkuu. No niin Tepi, nyt et sitten sammuta sitä autoa. Ei tullut mielenkään. Kaasupohja saa ulos, mutta et pakita sitä tuohon Tomi Audin perään, muuten me ollaan kuseessa. Tepi! Mä vittu voin kiretä Ei mitään näin ja yhtäkkiä tuntuu, että se lähtee tie yli, niin löi vaan jarrut linkkotteli tuon perähän kovaa. Nyt se on täällä toisella puolella. Katsotaanpa näitä tehostajaöljyt. Tää on vähän tämmönen spesiaali. Mäpä nostaa sitä. Mä veis ne yksi. Tarkistetaan nyt varoiksi tehostajaöljy. Sä saan koko tehostaja säin. Se on kyllä niin piilosa, että en varmaan kyllä tekisi. Niin, ja se on tuo. Eipä peltiä lähellä, niin mä vähän sitä... No niin, iskari yläpäät. Joo. Tää on tuotteiden tuotetta. Niitä on rasvattu ennenkin, siinä on voinut olla ennenkin jotakin. Voisko olla? Pannaanko mihin? Remmiitä? Ei laiteta sinne. Mä laitan vähän raiettaa tuohon, jos... Menikään sitä jarruun? Sekin oli kyllä niin ruosteessa, että ei nyt haittaa. Ätisti keherää kyllä myös. Ei, täällä yrittää pikkusen pyörähtää tuon. Kyllä me kuule Tepi, niin pannaan pelti kiinni ja ajetaan ne hiat. Se oli semmonen huolto. Ui kauja. Naapurit ihmettelee. Melkoiset elokuvan rekkat. Ihan. Mä yritän lämmittää vasta. On vielä vähän ehkä kylmä kone. Ei, mutta on se vähän sini siellä. Voi. Tuo kuuluu kauas tuo ääni. Kuuntele. Rupeaako se toimii? Se ohjasti pitää sitä ääntä. Olisiko se kuitenkin, että siellä ei ollut sitä öljyä? Pitäisikö kahtua ne öljyt nyt? Laitetaanpa vähän öljyä. No niin. No niin. C-huolto. Mä saan auki tätä. Astuuko Onko? Onko nyt ensimmäinen testi, jos me laitetaan sitä X1? Se voisi olla. Katsotaan vieläkö se rupeaa. Läkä aivan täyteen, kun nehän ruukaa ryytä tänne. Laitetaan X1. Joo. Aika Joku voi laskea, että oliko se oikea vai väärä määrä. Ruiskullinen. Mitä se tuo savu on tuossa? Eihän se vain huomata. Pikkusen. Se on seissyt niin kauan, niin vähän vesi höyryä. Joo. No niin, pelti kiinni ja veto. Vitsi kun mulla on tuo vito tuolla, niin meillä menee tää EK vähän huonoksi. Mitäs jos tullaan tältä vitosuunnasta? Teslaa kohti ja sitten sähän laitoit tämän vakuutuksiin. Ja niin. No niin. Nyt lähtee. Nytkö lähtee? Kato mitä tuolla. Mitä silläkin se ei oikein lähtenyt luis. Tää on liian vaarallista. Ei sinä nyt silti ollut koto vitoja Tesla tossa. Mitä tälle tapahtuu? Me joudutaan nyt ottaa vähän vasaraa tähän. Nyt tuli jo isompi huolto. On vähän jarru päällä. Otetaan pakki. Oi. Synkrot vähän on.
Menipä kyllä käsijarru huonoon kuutu. Miten se voikin tuosta tai? Kato, kun mä polokasin jalkajarrua ja käsijarrua, niin siinä kävi semmonen perinteinen. Joo. Mähän on 91 ajoilta, kun silloin ostettiin kato kiinalainen, niin se antoi aina periksi, niin tuohon hitsattu tuommoiset vahavikkeet näin. Sitten tuolla alhaalla on taas tuommoiset samanlaiset tuet, niin se kestää, mutta tätä ei ole vielä vahvistettu. Siinä pitää olla kovempi puntti. Haetaanpa vähän vasaria ja naputetaan sitä. Joo. Korjaus. Kato, kun rupes auto liikkuu. Se löysäs ainakin. Joo, niin löysä. Menikö se poikki se koko? Ei, tää on ihan kaikki ok. Homma hallinnassa. Et kuule Tepi pelaa. Näytetään miten aurinkotiellä annetaan kytkykoon. Joo. Aivan järkyttävän kova ääniset nuo renkaat. Meille naapurit ei kyllä enää tää käsijarru poikki. Niinkö? Mä justiin mennäsin sanoa, että nuohan luonnollisesti nuo pultit, niin tykkääkö ne vaan vasaralla oijota, niin nehän kestää tosi hyvin siellä. Hyvän näköinen asfaltti. Joo, kyllä. Tää poltaa vieläkin tuli kuuma. Toimiko hoijaus? Paranee. Joo, kyllä se siitä herkistyy. Haisee öljynkin. Miten se voi olla? No renkaat hais. Kyllä. Joo, tuli semmonen piha siitä. Pikku viksi, niin kyllä tulee makia peli. Tepi. Joo. Ei mä nyt tätä ihan täysviksiä voida ruvennut tekemään, vai mitä sä? Siellä on hämähäki. No täällä sun tontilla tätä hämähäkkiä kyllä on. Tää on oikeesti joku kunnon Spider-Man. Hyi. Niin. Mä annan Tepille pesusta 3/5. Eikö enempää tuu? No käytitkö pesuainetta? No en tippaakaan. Mä kuumaa vettä käy. Täällä on pikkusen noita havunneulasia sieltä, kun aina pölähtikö tänne mukaan. Siinä on niin, meillä on kuitenkin yhteistyökumppani Autotute, niin meillä olisi ollut vehkeet ja systeemit, mutta no pitäisikö me kuitenkin niitten tarra laittaa sitten tähän? Ei me ennen kuin ollaan niitten vehkeitä käytetty. Niin joo. No mutta ei meillä ole Micelinin renkaitakaan ja täällä on Micelinin tarra. No, se on kyllä totta. Tää on vähän ottanut pikku patinaa tuo. Nyt se on hyvä. Ei muuta kuin ajetaan parkkiin ja se sitten kun lähdetään ajaa, niin korjataan käsiä.